supersankarit ovat innoittaneet viime vuosina monta mainiota elokuvaa ja monta kehnoa peliä. Mortal Kombatilla mainita niittänyt NetherRealm Studios tarttuu tällä kertaa DC Comicsin supersankarivalikoimaan ja rakentaa niistä kovin, kovin erikoisen pelin. Teräsmies on toki nähty aiemminkin pahiksena, mutta että tällaisen. Näet. Batmanin arkkivihollinen Jokeri on nyt tuhonnut Metropoliksen ja huijannut teräsmiehen tappamaan raskaana olleen Lois Lanein ja heidän syntymättömän lapsensa. Teris ei tätä sulata ja tappaa raivoissaan Jokerin aivan Batmanin edessä. Seuraavaksi Teris päättää rakentaa uuden yhteiskunnan, jossa eletään hänen rautaisten sääntöjensä mukaisesti. Tätä ei Batman hyväksy. Se johtaa Teriksen ja Batmanin rakentamien liittoumien välisen sotaan. Vanhat supersankarit ystävät täydessä sodassa. Mutta Batman on jäämässä taistelussa häviöön. Vaan ei hätää. Hän näet keksii ulottuvuusportin, jolla naapuri ulottuvuudesta noudetaan taistelun apujoukkoja. Toinen Batman, Hyvisjokeri ja moni muu veikko liittyvät sotaan Häviksen rinnalle. Ja kyllähän näillä eväillä jo melkoinen tappelupeli syntyy. Aivan, tappelupeli. Sillä supersankarien eeppisellä tarinapaketilla pohjustetaan monilta osin perinteinen ja reipas beat'em up. Ja sitten mätetään tarinatilassa turpi. Jos voitat 4 matsia, niin pelaaja siirretään välivideolla seuraavaan hahmoon. Ja tätä rataa jatketaan, kunnes tarina on läpi. Eri hahmot poikkeavat toisistaan ilahduttavan paljon. Siitäkin huolimatta, että niitä on periaatteessa vain 2 eri perustyyppiä. Toteutukselta Injustice on taitavasti tehty 2,5-ulotteinen mätkä. Perusta on vanhaa 2D-mättämistä, mutta kentistä löytyvät laatikot, autot ja muu irtaimisto tuovat otteluihin vaihtelua. Vastustaja voi lyödä esimerkiksi taustalla olevaa tietokonetta päin. Ja usein kentissä on pienempääkin hyödynnettävää irtaimistoa, joita eri hahmot pystyvät käyttämään eri tavoin. Pelin erikoisempia ominaisuuksia ovat myös eri energiamittarit ja superhyökkäykset mahdollistava supermittari, sekä jälkimmäisestä riippuva Veiger-hyökkäysominaisuus, jolla voi yrittää kääntää ottelun kulun jopa päälaelleen. Yleisesti ottaen, Injustice on tavallista aloittelija ystävällisempi tappelupeli. Hahmojen erikoishyökkäykset eivät vaadi perinteisen pikkutarkkaa suuntausta ja ajoitusta, mikä tosin tuskin miellyttää kampanjapelien hardcoreimpia faneja. Toisaalta peli toimii nyt myös satunnaisemmalle pelaajalle, mitä tekijät ovat varmasti nimenomaan hakeneet. Silti Injustice on vähän kaksipiippuinen peli. Se on intensiivinen turpajuhla, jota mätetään monipuolisilla kentillä. Sisältöä on kivasti, hahmot ovat enimmäkseen tasapainossa ja monin pelikin toimii yleensä kiitettävästi. Pelin suurin ongelma lienee se, että Mortal Kombatien ystäville tarjolla on vain niukalti uutta ja mättöfaneille peli on liian helppoa. Kohde yleisölleen sessio, eli viihdyttävää supersankaritappelua kaipaa. Injustice on kuitenkin viihdyttävä taistelupeli.